ennustaminen on vaikeaa, varsinkin tulevaisuuden ennustaminen. Näin sanoo vanha tanskalainen sananlasku. Mutta menneisyyden ennustaminen se vasta vaikeaa onkin. Esimerkiksi jos pöydällä on kuumaa vettä lasissa, on melko helppoa laatia matemaattinen malli, joka ennustaa veden lämpötilan muutoksen kohtuullisen tarkasti. Vaan entäs käänteinen ongelma? Jos mittaamme jo jonkin aikaa jäähtyneen vesilasin lämpötilan, pystymmekö päättelemään, mikä oli veden lämpö 1,5 tuntia aikaisemmin? Sepäs ei enää niin tarkasti onnistukaan. Vastaava ongelma on salapoliisilla, joka saapuu murhapaikalle. Jäähtyvän ruumiin lämpötilasta dekkarin pitäisi päätellä, milloin rikos on tapahtunut. Tämä video aloittaa sarjan nimeltä Johdatus inversioon, jonka myötä paljastan käänteisten ongelmien tutkimuksen salat. Kuten kohta näemme, vesilasin ja lämpömittarin avulla menneisyyden ennustaminen voi olla vaikeampaa kuin tulevaisuuden. Se johtuu mittausvirheiden kertautumisesta, mikä on käänteisten ongelmien tutkimuksessa aivan keskeinen hankaluus. Käydään läpi mittausjärjestely. Tuossa kiehuu vesi. Pöydällä meillä on vesilasi, lämpömittari ja ajan mittausta varten kello. Tasan kello 12 kaadan lasiin kiehuvaa eli 100-asteista vettä. Merkitsen muistiin veden lämpötilan 5 yli 12 ja siitä eteenpäin aina 10 minuutin välein. Havaitsemme, että veden lämpötila lähestyy ympäröivää lämpötilaa, joka oli 26 astetta. Veden lämpötilan muuttuminen noudattaa fysiikan lakeja. Ja selvää toki on, että ajan myötä lämpötila lähestyy tuota ympäröivää lämpöä, eli 26 astetta. Tilanne on kuitenkin aika monimutkainen, koska lämpöä siirtyy vesilasista pois 3 eri tavalla. Säteilemällä, ilmavirran mukana ja pöytälevyyn lasia myöten johtumalla. Voimme silti koettaa mallintaa lämpötilan muutosta yksinkertaisella eksponenttifunktioon pohjautuvalla kaavalla. Matemaattisen mallinnuksen perussääntö on, kaikki mallit ovat vääriä, mutta jotkut ovat hyödyllisiä. Jos malli seuraa mittaustuloksia edes jonkinlaisella tarkkuudella, se voi olla aivan käyttökelpoinen. Tällaiset pisteet meillä on koordinaatistoon merkittynä mittauksista, ja tuo sininen viiva tuossa on 26 astetta, eli taustalämpötila. Ja nyt ryhdymme mallintamaan. Perusajatukseksi otan tällaisen eksponentiaalisen mallin, jossa veden lämpötila lähestyy tuota taustan 26 astetta eksponenttifunktion mukaisesti. Nuo vakiot B ja C täytyy määrittää datan avulla, ja teemme sen perustuen tähän oletukseen, että lämpötilan käytös on eksponentiaalista. Tuo pieni lasku tuossa näyttää, että jos otamme logaritmin mittauspisteistä, lopputuloksen pitäisi olla suoraviivainen, ja siitä voimme sitten laskea esiin nuo eksponenttimallin vakiot. Tältä näyttää, kun otamme logaritmin meidän mittausarvoistamme. Siihen voimme sovittaa suoran niin sanotulla pienimmän neliösumman keinolla, jota joskus myös regressioksi kutsutaan. Tuommoisen viivan saamme, se määrittää A:n ja B:n ja sitä myöten tämän eksponentiaalisen mallimme, joka nyt sitten sanoo, että lämpötila käyttäytyisi tällä tavalla, että 26 plus 53 kertaa e potenssiin miinus 0,034 kertaa aika minuutteina. Tämä mallihan ei suinkaan ole täydellinen, mutta se kulkee aika läheltä mitattuja arvoja ja siten antaa kohtuullisen tarkkoja ennusteita veden lämpötilan muutoksesta. Laitan muuten sitten nämä koodit saataville Gittiin, linkki alhaalla selostuksessa, niin pääsette sitten itsekin kokeilemaan mallinnusta. Kokeillaan seuraavaksi, millaisen ennusteen mallimme antaa, kun lähdemme ajassa eteenpäin yhdestä mittaamastamme pisteestä. Otamme nyt lähtökohdaksi tuon 15 minuutin kohdalla mitatun punaisen palluran. Otamme samanmuotoisen mallin kuin tuo aikaisempi, joka kulkee tuon pisteen kautta, ja katsomme, minkälaisen ennusteen se antaa meille lämpötilalle tuohon 1,5 tunnin kohdalle, eli kello 7:30.
Tulos on 28,3 astetta. Se on melko lähellä mittarin antama, eli 29. No niin, aika tarkka tuloshan sieltä sitten tuli. Mutta vielä tärkeämpää kuin yksittäisen ennusteen tarkkuus on sen vakaus. Eli se, että pieni mittausvirhe ei aiheuttaisi kovin suurta muutosta ennusteessa. Kokeillaanpa sitä. Ajatellaan, että olemme mitanneetkin tuon sinisen pisteen punaisen sijasta, jolloin olemme tehneet virheen sekä mittausajassa että lämpötilassa. Muokataan malliamme niin, että se kulkee tuon sinisen pisteen kautta ja katsotaan, mitä se antaa tuonne 90 minuutin kohdalle. Tulos on 28, eli aika lähellä sitä äskeistä 28,3. Edelleen hieman toisenlainen virhe antaa jälleen eri luvun, mutta aika lähellähän nuo kaikki näyttävät olevan ja jopa kohtuullisen lähellä tätä lämpömittarin antamaa 29. Ja koska lämpömittarin tarkkuus on vain yksi aste, oikea lukema saattoi olla jopa 28,5, joka vain pyöristyy 29. Eli kohtuullisen hyvin tämä malli ennustaa tulevaisuuteen. Tulevaisuuden ennustaminen tällä mallilla vakaasti ei näyttäisi olevan kovinkaan paharasti. Vaikka pikkuisen tekisimmekin virheitä mittausten kanssa, pystymme ennustamaan lämpötiloja tulevaisuuteen aivan kohtuullisella tarkkuudella. Nyt on aika tarttua videon pääasiaan, nimittäin menneisyyden ennustamisen hankaluuteen. Otetaan lähtökohdaksi tuo 1,5 mittaus, eli 90 minuutin kohdalla mitattu 29 astetta. Laitetaan mallimme kulkemaan tuon pisteen kautta ja katsotaan, mihin se vie meidät ajassa taaksepäin. Kello 12 mallin mukaan vesi oli 93 asteista. Siinä on 7 asteen virhe, koska tiedämme sen olleen 100. Vaan entäpä se ennusteen vakaus? Nyt jos teemme virhettä 1 minuutin ja 1 asteen verran, ennusteemme tuonne kello 12 meneekin 24 astetta pieleen. Vastaavasti jos virheemme on toiseen suuntaan, ennuste heittää valtavasti jopa 118 asti. Huomaamme siis, että taaksepäin ajassa ennustaminen on epävakaata tässä eksponentiaalisessa mallissa. Olisiko mallistamme apulaiseksi salapoliisille? Kokeillaanpa määrittää kiehumishetki. Kun laitamme mallimme kulkemaan tuon 90 minuutin kohdalla mitatun lämpötilan kautta, se ennustaa taaksepäin, että vesi kiehui kello 11.57. Se on aika lähellä oikeaa, mutta entäpä jälleen se vakaus? Jos meillä on virhettä mittauksessa, tuo kiehumisen arvio siirtyykin aika lailla taaksepäin tai eteenpäin. Jos tiedämme mittaushetkellä suurin piirtein millaista virhettä voimme odottaa, saamme tällaisen arvio vaihteluvälin, että vesi kiehui tuossa 16-12 ja 6-12 välillä. Ja sehän on aivan totta. Kiehontahetki oli kello 12, mutta epävarmuus kertautuu tuolta 1 minuutin ja 1 asteen kokoisesta paljon suuremmaksi ajassa taaksepäin mennessä. Tällainen epätarkkuus johtuu pienten virheiden holtittomasta kertautumisesta laskennallisessa mallissa. Juuri tällaisiin tilanteisiin inversio-ongelmien tutkimus pureutuu. Salapoliiseillekin lasketaan yleensä arvio, että murha tapahtui kello X ja kello Y välillä. Tämä tieto voidaan sitten yhdistää muihin johtolankoihin tapauksen ratkaisemiseksi. Tulevissa videoissa näytän lisää esimerkkejä inversio-ongelmista ja kerron, miten tuota virheiden kertautumista voi vähentää. Sillä tavalla on mahdollista saada tietoa tuntemattomista kohteista, kuten vaikka potilaan sisäelimistä tai maapallon rakenteesta tai vaikka pohjavesivarannoista.